Pelisilmää, joustoa ja kunnioitusta liikenteeseen. Liikenne on yhteistyötä. Siinä vaaditaan pelisilmää. Valitettavasti ensimmäisen torpedoimista moni autoilija ja muukin kulkija pitää ensisijaisena elämäntehtävänään. Jälkimmäinen hukkuu muuten vaan myös turhaan oikeuden vaateiden alle. Liikenteessä tällaista näkee koko ajan. Kun moottoritietä ajava höllää hieman kaasua, jotta rampilta tuleva pääsisi liikennevirtaan, niin mitä tekee tämä kiihdytyskaistaa ajava? Köröttelee 60, kunnes on melkein pysähdyttävä kiihdytyskaistan loppuessa. Lopputulos on, että hän tulee lopulta 120 alueelle lähes puolta hitaammalla nopeudella kuin pitäisi, ja kaikki muut joutuvat jarruttamaan rajusti. Huhhuh. Sitten kun ollaan kaksikaistaisella tiellä, eli yksi väylä kumpaankin suuntaan, sattuu kohdalle traktori eteen. Eikä siinä mitään, se on merkki elinvoimasta. Mutta kun kyseisen ajoneuvon kuljettaja ajaa 30 kilometrin tuntinopeutta ja perään alkaa kertyä autojonoa, kannattaisiko hyödyntää pitkiä levähdyspaikkoja ja ajaa hetkeksi sivuun? Ei välttämättä tarvitse edes pysäyttää, kun letka ehtii mennä jo ohi. Pieni ojennus nopeammille kulkuneuvoille, mutta suuri teko liikenneturvallisuuden eteen. Vaikka traktorin kuljettajalla ei ole mitään velvoitetta tällaiseen tien antamiseen, niin esimerkiksi viime sunnuntaina nähtiin, miten käy, kun tietä ei anna. Perässä tulleelta parilta kuljettajalta paloi proppu ja he ohittivat letkaa keltaisilla tai nykyisin valkoisilla viivoilla pienen suoran auettua. Miten olisi käynyt, jos vastaan olisi tullut samanlaisia hätäilijöitä? Korostan edelleen, että traktorin kuljettaja ei rikkonut liikennesääntöjä, eivätkä ohittelut olleet hänen vikansa, mutta pieni jousto olisi tehnyt maailmasta hetkeksi paremman. Kun joka päivä lähdemme liikenteeseen, niin ihan meidän jokaisen kannattaa rauhoittua ja keskittyä siihen, pitää sitä sen hetkisenä tärkeimpänä tehtävänä. Ajaa vähän kuin insissä, mutta paljon kokeneempana. Aika moni kuljettaja ei pääsisi insiajosta läpi, jos sellaiseen joutuisi. Kokeilin kerran juttua tehdessäni. Hylky tuli. Siksi kannattaa olla erityisen keskittynyt liikenteeseen ja pyrkiä vahvaan yhteistyöhön. Parin minuutin matkan nopeuttaminen ei ole juuri koskaan tärkeää. Se sen sijaan on tärkeää, että pääsemme kaikki takaisin kotiin, rakkaittemme luo.